Tervetuloa kuuntelemaan Tuusulan kunnan hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työstä. Mä olen kansliapäällikkö Virpi Sailas ja tänään minun kanssa keskustelussa on kehittämispäällikkö Heidi Haagman. Me keskustellaan siitä, että mitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työ on kunnassa ja alueella. Mennään vähän konkretiaan, pohditaan miten sitä työtä ohjataan ja millaisia tulevaisuuden haasteita meillä on. Mutta aloitetaan ihan siitä, että avataan HYTE, hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, niin mitä sillä tarkoitetaan, Heidi? Kiitos, hyvä kysymys Virpi. Kuntalaisten hyvinvointi on kuntien tärkein tehtävä kunnan elinvoiman edistämisen rinnalla ja se on kirjattu myöskin lakiin. Se on ihan kuntalain ensimmäisessä pykälässä kirjauksena. Tämä tehtävä säilyy myös kunnalla hyvin vahvasti hyvinvointialueuudistuksen jälkeen, eli vaikka kuntien sosiaali- ja terveyspalvelut tuotetaankin tulevaisuudessa ja itse asiassa tämän vuoden tammikuusta lähtien hyvinvointialueilta käsin, niin kunta luo kuitenkin niitä hyvän elämän edellytyksiä ja niitä toimivia arjen ratkaisuja ja sitä sujuvuutta siihen jokaisen elämään. Tarkoituksena on mahdollistaa erilaisista lähtökohdista tuleville ihmisille niin samanlaisia mahdollisuuksia hyvään elämään ja hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työllä kavennetaankin väestöryhmien hyvinvointi- ja terveyseroja ja tavoitteena on ylläpitää ja parantaa hyvinvointia, terveyttä, osallisuutta ja työkykyä ja toimintakykyä. No kenen kanssa hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä tehdään? Ketä on mukana tässä tärkeässä työssä? Hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työ on luonteeltaan hyvin laaja-alaista ja semmoista poikkihallinnollista ja myöskin organisaatiorajat ylittävää toimintaa. Kunnilla on hurjan laaja tehtäväkenttä ja se takaa monipuolisen alustan tälle työlle, jossa tuusulalaisten hyvinvointia edistetään. Mut kunnat tuottavat myös laajasti palveluita asukkaille aina koulutuksesta puhtaaseen juomaveteen ja vaikka maahanmuuttajien kotoutumiseen. Tätä yhteistyötä tehdään myös hyvin vahvasti hyvinvointialueiden kanssa, mutta myöskin sitten paikallisten ja alueella toimivien yhdistysten kanssa. He ovat meille todella tärkeitä yhteistyökumppaneita. Mutta kun miettii ihmisen hyvinvointia, niin hyvinvoinnin perusyksikkö on kuitenkin jokainen yksilö itse, ei kunta tai hyvinvointialue. Meidän kuntastrategiassa on päämäärä Tuusulassa on hyvä elää ja visiossa on elämisen taidetta. Eikä voi parhaimmillaan ajatella, että tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen oikeastaan vastaa näihin aika laaja-alaisesti. Kyllä. Tosi oivaltavasti sanottu Virpi ja ajattelenkin, että kunta on onnistunut silloin, kun jokainen tuusulalainen voi elää sitä oman näköistä elämää. Kyllä, tehdä sitä omaa elämänsä taidetta, joka tarkoittaa sitä, että löytää Tuusulasta ne hyvät elämisen eväät ja luo sen omanlaisensa hyvän elämän. Ja me tarjotaan siihen erilaisia välineitä ja apua ja ihmisiä toisten tueksi. Mitä ne konkreettiset hyvinvointia edistävät palvelut on, Virpi? Voisitko antaa jotain hyviä esimerkkejä? No kaikki lähtee siitä, että tämmöinen hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen pitää olla niin kuin lähtökohta myös ihan meidän peruspalveluissa. Kun me järjestetään varhaiskasvatuspalvelua, niin siellähän me luodaan niitä kasvuedellytyksiä. Luodaan edellytyksiä niin kuin kasvaa turvallisessa ympäristössä ja luodaan vuorovaikutuksen taitoja. Samalla tavalla meidän liikuntapalvelut on HYTE-työtä, meidän kirjastopalvelut, mitä enenemässä määrin, ne on myös niitä osallistumisen paikkoja. Eli semmoinen laadukas hyvinvoinnin ja terveyden sisältävä peruskunnan työ on se pohja. Ja sen lisäksi meidän tietysti täytyy tarkastella, että miten me erilaisiin ilmiöihin vastataan. Syrjäytymiskehitykseen, yksinäisyyteen, erilaiseen ohjaukseen. Ja Tuusulan kunnassa on luotu tähän omia toimintamalleja. Meillä on asumisohjausta, sitä on tarjottu nuorille ja ikäihmisille ja nyt laajennetaan kaikenikäisille. Mahdollistetaan se hyvä asuminen ja keskustellaan niistä eri mahdollisuuksista, mitä Tuusulan kunnassa on tai kuinka sitä omaa ympäristöä voi kehittää. Meillä on ollut kasvatusohjaajia tuolla perusopetuksessa.
taidepedagogeja. Nyt he ovat kouluvalmentajia, eli sielläkin tehtävä on kehittynyt. Sellaisia turvallisia aikuisia nuorten ja lasten arjessa, jotka auttaa koulujen ja päiväkodeissa tehtävää arjen työtä. Tämän lisäksi meillä on sitten laaja joukko osallisuuden ammattilaisia ja uusimpana olemme rekrytoimassa kuntaan järjestötoiminnan koordinaattoria. Ja hänen tehtävänä on sitten juuri tuoda sitä kolmatta sektoria yhdistyksiä yhteen. Ja sitten mä haluaisin vielä yhden, mitä HYTE-työ on konkreettisimmillaan, niin se on avustuksia. Eli kunta-avustusten kautta saa erilaisia kumppanuuksia ja sitten heidän kanssaan järjestetään tapahtumia ja teemailtoja. Meillä on kehittämisverkostoja, jotka kehittää sitä omaa aluettaan. Eli hyvin moninaisesti tehdään yhdessä työtä. Eli konkreettisesti arjen tekoja siellä arjessa, missä ihmiset asuu. Tosi hyvin kiteytetty, Virpi. Ja mietin, että me ollaan kasvava ja kehittyvä kunta. Meille muuttaa hyvin paljon lapsiperheitä ja tärkeää on, että heillä on hyvän elämän edellytyksiä. Mutta sitten meillä on myös kasvava ikäihmisten joukko ja on tärkeää myös vahvistaa niitä ikäihmisten hyvinvointia tukevia palveluita. Kyllä. Ja ehkä sen voisi sanoa, että tämä HYTE-työ on äärimmäisen tärkeää, koska se, mitä paremmin me sitä täällä kunnassa tehdään, niin sitä vähemmän se sitten kuormittaa niitä raskaampia sote-palveluita. Ja tavallaan se on yhteiskunnallisesti äärimmäisen merkityksellistä. Ja senpä takia, että näihin tavallaan HYTE-talkoihin täytyy lähteä kaikkien kuntien. Ja ehkä yhä enemmän yhdessäkin pohtia, että mitä me teemme. Ei pelkästään kunnan tasolla, mutta myös sitten siellä alueen tasolla. Eli ymmärretään, että minkälaisia ilmiöitä meillä on, mihin me puututaan. Ja jos me vielä tehdään sitä työtä paremmin kuntien kanssa yhteistyössä, niin mä uskon, että me onnistutaan myös siinä ennaltaehkäisevässä työssä. Ja me ei kuormiteta lisää niitä sote-palveluita. Kyllä, ja tässä yhteistyö kuntien ja hyvinvointialueiden sekä sitten järjestökentän kanssa on ihan ensisijaisen tärkeää. No mutta miten HYTE-työtä ohjataan? Miten tämä meidän päätöksenteko täällä kunnassa menee ja minkälaisia toimielimiä meillä on? Viime kädessä kuntalaisten hyvinvoinnista vastaa Tuusulan valtuusto, joka on Tuusulan ylin päätöksentekoelin. Mutta valtuuston ja kunnanhallituksen tukena tässä työssä on hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen lautakunta, joka vastaa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen ja yhteistyön ohjauksesta Tuusulassa. Hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen lautakunnan tukena on sitten meidän neuvostot, eli lapsiasiain neuvosto, vammaisasioiden neuvosto ja ikäihmisten neuvosto sekä nuorisovaltuusto, joilla on myöskin ihan lakisääteinen tehtävä osallistua kunnan ja eri toimintojen toiminnan suunnitteluun, valmisteluun ja seurantaan. Sen lisäksi Tuusulassa toimii tämmöinen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen ryhmä, joka koostuu kunnan viranhaltijoista ja sen tehtävänä on koordinoida, johtaa ja ohjata poikkihallinnollista yhteistyötä kunnan sisällä. Sen lisäksi tehdään tietenkin laaja-alaista yhteistyötä hyvinvointialueen kanssa niin kuntajohtajatasolla kuin sitten erilaisissa työryhmissä ja myöskin sitten alueellisissa neuvostoissa. Sen lisäksi Tuusulan hyvinvointisuunnitelma ja hyvinvointikertomus niin kokoavat yhteen tiedot tuusulalaisten hyvinvoinnin tilasta sekä sitten tämän hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työn tavoitteista. Ja tänne hyvinvointisuunnitelmaan onkin koottu tavoitteet tuusulalaisten yhdenvertaisuuteen, osallisuuteen, toimintakykyyn, vapaaehtoistoimintaan, harrastuksiin ja yhteistyörakenteisiin liittyen. Mut siellä on toki myöskin elinympäristön kehittämiseen ja vaikka kestävään kehitykseen liittyviä tavoitteita. Ja hyvinvointikertomus sitten taas puolestaan kertoo meille siitä, että miten tuusulalaiset voivat. Jos miettii semmoisia ilonaiheita tuusulalaisten hyvinvoinnin osalta, niin mitä sulla, Virpi, tulee mieleen?
Mä ajattelen tietysti ensin näitä meidän ympäristöjä. Tuusulassahan meillä on loistavat mahdollisuudet niin kuin liikkumiseen ja yhdessä tekemiseen, eli meidän ympäristö tarjoaa jo sellaisen. Ja niitä ilonaiheita onkin, että tuusulalaiset kokee olevansa verrattain onnellisia, elämäänsä tyytyväisiä. Ja sitä liikuntaa meillä edistetään aktiivisesti ja ihmiset täällä liikkuu. Eikä pelkästään liikuntaa, vaan myös harrastaa kulttuuria ja siihenkin meillä on loistavat puitteet. Sitten täällä ollaan asuinalueeseen varsin tyytyväisiä ja Tuusula on aika usein ollut kärjessä, kun on katsottu näitä turvallisuustilastoja. Eli Tuusula on myös koettu olevan turvallinen ympäristö. Ja itse asiassa huomenna taitaa alkaakin turvallisuuskysely. On tärkeää saada myös tietoa ja semmoinen tietoperusteisuushan on tässä HYTE-työssä erittäin vahvaa. Niin myös tietoa siitä, että miten tällä hetkellä turvallisuus koetaan. Meillä paljon lapsia osallistuu varhaiskasvatukseen ja siihen ollaan varsin tyytyväisiä, myös peruskoulun palveluihin. Vanhemmilla ja nuorilla on suhteellisen hyvä keskusteluyhteys ja kouluterveyskyselyssä on todettu, että viihtyvyys on parantunut ja siihen me ollaan satsattu paljon. Me ollaan palveluverkkoa kehitetään edelleen, mutta on tärkeää, että myöskin ne ympäristöt, missä me toimitaan, ovat turvallisia, terveellisiä ja viihtyisiä. Oppimisen arvioinneissa on ollut myönteistä kehitystä ja ollaan oltu aika tyytyväisiä myös kouluruokailuun. Se ilahduttaa kovasti. Mutta mitä ne huolenaiheet on? Mihin meidän pitäisi kiinnittää huomiota jatkossa? Kun näitä tuusulalaisten hyvinvoinnin tilaa tarkastelee, niin sieltä, niin kuin jos haluaa tiivistää kahteen sanaan, niin tuusulalaiset ovat tyytyväisiä ja tukevia. Eli Tuusulassa ehkä on hyvä kiinnittää huomiota nimenomaan siihen ravintoon, sen laatuun, eli ei liikaa rasvaa ja sokeria ja sitten myös siihen liikunnan määrään, jotta sitten ylipainon kanssa, ei tuu haasteita. Mutta sen lisäksi Tuusulassa, mutta myös sitten Keski-Uudenmaan alueella laajemminkin, niin huolta aiheuttaa se, että noin neljännes tuusulalaisista ja ylipäänsä keski-uusmaalaisista uskoo, että ei jaksa työskennellä eläkeikään saakka. Ja tässä yhteiskunnassa, jossa pyritään siihen, että ihmiset pysyisivät pidempään aktiivisena työelämässä, niin tämä on niin kuin iso huolenaihe. Kyllä, ja siinä ehkä yksi vastaus on myöskin se, että sitä osaamista pystytään niin kuin ylläpitämään ja auttamaan siinä. Tietysti, että meidän perusterveys on sellainen, että me jaksetaan työssä ja siihen kunta voi vaikuttaa, mutta kunta voi myös niillä hyvillä koulutuspalveluilla, erilaisilla opistoilla ja muilla niin vaikuttaa siihen, että pystyy sitä myös osaamistaankin kehittämään. Ja tietysti pitää muistaa, että Tuusulan kunta on myös iso työnantaja ja meille on tärkeää se, että meidän henkilöstö täällä, jotka ehkä osa asuukin Tuusulassa, mutta jotka käy täällä töissä, niin myös pystyy sitä omaa osaamistaan viemään eteenpäin ja vastaamaan niihin tulevaisuuden haasteisiin. Mutta mitä ilosta ehkä on odotettavissa HYTE-työn saralta erityisesti tänä vuonna? Vapaaehtoistoiminnan koordinaattori aloittaa työnsä Tuusulassa kevään aikana ja asumisneuvontaa kehitetään edelleen. Tavoitteena asumisneuvonta palvelee paremmin kaikenikäisiä tuusulalaisia tulevaisuudessa. Sen lisäksi Tuusulan keskustaan Hyrylään kehitetään ikäystävällistä asuinympäristöä ja näen sen tosi tärkeänä ikäihmisten määrän kasvaessa. Ja ajattelen, että ikäystävällinen asuinympäristö ei ole vaan ikääntyneitä varten, vaan se on kaikenikäisille tuusulalaisille parempaa asuinympäristöä. Oli se oma toimintakyky sitten mikä tahansa. Sen lisäksi Tuusulassa osallistuva budjetointi antaa mahdollisuuden asukkaille tänä keväänä budjetoida 200 000 euroa ja siinä asukkaat tosiasiallisesti päättävät, että miten nämä yhteiset verorahat käytetään. Nyt on ollut ideoinnin aika, pian siirrytään yhteiskehittämään ja sitten toukokuussa on äänestämisen aika. Ja kaikki tuusulalaiset viidesluokkalaisesta ylöspäin niin saavat äänestää. Ja ehkä voisi sen vielä mainita tähän vuoteen, että meillä myös valmistuu tämmöinen kulttuuritalo, joka antaa upeat puitteet erilaisille kulttuuritapahtumille ja ihmisten yhdessä tekemiselle. Että
sekin on taas semmoinen uusi paikka niin kuin luoda jotakin uutta ja tehdä sitä uutta tuusulaa myös hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen saralla. Mut kiitos Heidi tästä keskustelusta ja ehkä me lähetetään terveiset kaikille siihen, että tulkaa tähän työhön mukaan. Tätä ei voi kunta tehdä irrallisena ihmisistä, vaan me yhdessä tehdään sitä elämisen taidetta. Kiitos Virpi. Kiitos Heidi.